Tuukka, herätys. Mitä? Sinulle on tehtävä. Sinun pitää hyökätä vihollisten tukikohtaan ja tuhota se. Helppo nakki, anna kättä pidempää. Siinä on ase ja puhelin. Kiitti vaan läski. Heippa. Hei hei. Olen tukikohdalla. Terve. Muahahaha. Kukkuu. Tunkeilija. Siitä sait. Hitto. Rikonpas nämä laitteet. Kukkuu. Otan sniperin. Hei, miksi se ei kuole? Haha, voitin sen. Nyt räjäytän tukikohdan. Tehtävä suoritettu, pomo.